Joo, moi vaan munkin puolesta. Olen Oosa Hedman ja toimin Head of Business Development-tehtävässä täällä Flexensissä. Ja muutama sana nyt tästä kansainvälistymisestä ja miten näihin projekteihin sit päästäisiin niinku mukaan. Yes. Tässä on vähän toistoa siihen, mitä Bernd sanoi siinä alussa, mutta siitähän on jo aikaa, melkein puolitoista tuntia, niin otetaan vähän uusiksi. Eli ajatuksenahan meillä on, että alussa demotaan eri ratkaisuja siinä Ahvenanmaalla, opitaan, kehitetään näitä ratkaisuja ja sitten ne viedään maailmalle. Ja nyt me ollaan tosiaan siinä vaiheessa, että ollaan demottu, kuten tänään kuultiin, monta esimerkkiä. Ja nyt ollaan todella aktiivisesti nyt etsimässä näitä kohteita Suomen ulkopuolelta ja Ahvenanmaan ulkopuolelta, missä voidaan sitten toteuttaa vastaavanlaisia ratkaisuja. Me ollaan nyt tässä varsinkin alkuvaiheessa keskittymässä saariin, ja tässä ehkä sopii lisätä, että saari voi olla myös niin kutsuttu energiasaari, eli energy island, että jos se on niin kuin suljettu alue näin niin kuin energiamielessä, niin se nähdään myös ikään kuin saarena. Jos on tavanomaisia projekteja, mistä toteutetaan aurinkopuisto, niin se ei ole ehkä meidän koreessa, vaan me halutaan vähän niin kuin haastavampia keissejä, missä yhdistetään eri tuotantomuotoja, missä on nämä joustoresurssit, erilaisia varastointitarpeita ja tämän verkon hallinta ja niin poispäin. Varsinkin nyt alussa me fokusoidaan aika vahvasti Eurooppaan, mutta me ei myöskään niin kuin poissuljeta muita kohteita. Et ollaan kyllä niin kuin silmät ja korvat tosi auki koko ajan ja seurataan, mitä mahdollisuuksia tulee vastaan. Mun esityksen lopussa on muutama esimerkki. Ja sitten kun tämä alkuekspansiovaihe on ollut jonkun verran käynnissä, niin uskotaankin tosi vahvasti, että tämä tulee sitten niinku akseleroitumaan todella mukavasti sit ihan globaalisestikin. Tässä kuvassa näkyy nyt siellä yläpuolella nämä meidän ikään kuin palvelukonseptit, mitä meillä on. Eli me tehdään tämmöistä energiajärjestelmämallinnusta hyödyntäen tätä Plexos-mallinnustyökalua, joka on erittäin tarkka ja monipuolinen työkalu. Eli sillä voidaan mallintaa ja löytää ja varmistaa, että me varmasti löydetään ne parhaat energiaratkaisut näille alueille. Ja että se järjestelmä ihan varmasti toimii ja verkko tulee pysymään pystyssä hyvin ja niin poispäin. Eli saadaan varmasti optimoituja ratkaisuja. Energiaportaali tuli jo tuossa energiin esityksessä. Eli sen avulla meillä on työkalu, minkä avulla saari tai joku muu alue voi helposti seurata sitä toteutumista, miten energiaa tuotetaan ja kulutetaan, ja käyttää sitä päätöksenteon tuessa myös, kun verrataan erilaisia tulevia investointeja. Ja sitten meillä on tämä citizen engagement osio, eli miten osallistetaan asukkaita. Että sehän nyt on meillä kaikessa tiedossa, että ne loppukuluttajat on tärkeässä asemassa, kun toteutetaan näitä energiaprojekteja. No nämä kaikki kokonaisuudet, nämä kolme mallinnus ja portaali ja citizen engagement, ne kaikki tukee tosi vahvasti sitä, että kun lähdetään sitten toteuttamaan näitä projekteja, niin ne siis tukee sitä projektien toteutusta, että se menee helpommin maaliin ja että ne varsinkin ollaan valittu ne parhaat ratkaisut ja ne kaikki eri stakeholderit varmasti on niin kuin mukana ja tukemassa sitä projektia. Ja tietenkin auttaa myös sen rahoituksen hankkimisessa, kun on tehty laajasti sitä taustatyötä. Tämä on aika täys kuva ja ehkä helpommin ymmärtää, jos ajan kanssa rauhassa sitä vähän tutkii. Mutta jos nyt lyhyesti yrittäisi niin kuin tiivistää, niin mehän halutaan tai pyritään aina niin kuin analysoimaan sitä koko aluetta, sitä koko yhteiskuntaa ja sen tarpeita, sen visiota, miten ne haluaa toteuttaa sitä energiatransitiota ja mitkä ratkaisut olisivat parhaat just sille yhdyskunnalle. Ja sehän vaatii paljon keskusteluita ja
ja oikeiden partnereiden hankkimista tai löytämistä ja suhteiden luontia ja niin poispäin. Ja se on työtä, mitä me tehdään yhteistyössä partnereiden kanssa. Ja sitten kun se koko taustatyö on tehty, aletaan sitten pohtimaan näitä itse teknisiä ratkaisuja. Ja silloinhan me tietenkin pyritään aina löytämään suomalaisia toimijoita toteuttamaan näitä. Ja että me saadaan suomalaisille yrityksille vientimahdollisuuksia. Eli jos nyt ihan tiivisetysti, niin me tehdään sitä ikään kuin taustatyötä yhdessä paikallisten toimijoiden kanssa. Tässä on nyt tämä kuva näistä meidän liideistä. Tässä on tämmöinen pikkuhaaste, että kun kaikista asioista ei voi ihan niin kuin julkisesti puhua, niin tässä on nyt muutama, jotka ei edes ole täällä. Ja sit nämä on nyt kuvattu aika yleisellä tasolla, että tässä pitää olla vähän varovainen, missä vaiheessa voi puhua mitäkin. Mutta tosiaan Eurooppa on meidän fokus, niin kuin näkyy. Meillä on Gotlandissa keskusteluja käynnissä, muun muassa energiaportaalin käyttöönotosta. Ja Gotlannillahan on laajat visiot, tai kovat visiot siitä, että miten ne tämän energiatransition haluaa viedä eteenpäin. Sitten meillä on Viron kanssa keskusteluita muun muassa Ruhnun saaren osalta ja Hiiumaa saaren osalta. Kyproksella on aika pitkälle viety suunnitelmia, muun muassa PV-ratkaisuja ja energiavarastointia ja niin poispäin. Aasiassa on taas vähän, ne on vähän tosi alkuvaiheessa. Ja siitä mä itse en ole kovin hyvin perillä edes, niin ei mennä siihen nyt sen enempää. Skotlannissa on myös keskustelut käynnissä. Ja sitten meillä on Karibiassa, Barbadoksen saarella on muutamakin projekti, jotka on itse asiassa aika pitkällä jo. Ne on siinä ihan toteutumiskynnyksellä, jos sanotaan näin. Eli paljon on menossa vähän eri vaiheissa ja kunhan sovitaan roolista, niin voisi varmaan kertoa enemmän sit tulevaisuudessa, toivottavasti näin. Ja sitten se varsinainen kysymys, että miten tähän pääsee mukaan, niin helpointahan on yksinkertaisesti olla meihin yhteyksissä. Et keskustellaan, että ymmärretään, mitkä teidän tai yritysten kohdemarkkinat on, mitä tarjontaa on ja niin poispäin, niin sit voidaan katsoa, että mistä meidän projektit kohtaa toisiaan ja miten viedään sit asiat eteenpäin. Et tässä on se meidän tiimi ja meidän kontaktithan tietenkin löytyy nettisivuilta ja näin poispäin. Et rohkeasti vaan puhelin käteen. Niin. Näin, ei mulla sit muuta ollut tässä vaiheessa. Kiitos. Okay. Täällä chatissa on yksi kysymys, joka on Aleksille kohdennettu. Ja se, täällä sanotaanpa näin, että Tuomas kysyy, että kuinka paljon suunnilleen se vetylautta-projekti tarvitsee tukea ollakseen taloudellisesti kannattava? Se on hyvin monivivahteinen kysymys, koska sekä se lautta on kalliimpi rakentaa kuin perinteinen lautta. Ja vety on vihreä vety erityisesti polttoaineena tällä hetkellä kalliimpi kuin kevyt polttoöljy, jolla nämä Ahvenanmaan maakuntalautat kulkee. Eli puhutaan 10%. Siellä on hiukan eri malleja harkittu. Sitten se riippuu siitä, mihin vertaa. Eli monet yhteiskunnat lähtee joka tapauksessa hakemaan hiilidioksidivapaita ratkaisuja tulevaisuuteen. Ja jos verrataan kilpailukykyä ja tukea siihen, että yritettäisiin ajaa kevytpolttoöljylauttaa biodieselillä, niin sitten ollaan jo aika lähellä vihreän vedyn kanssa kohta. Ja sitten toinen tärkeä kysymys on se, että milloin oletetaan, että ostetaan se lautta. Eli nyt esimerkiksi elektrolyysereiden hinnat on arvioitu tippuvan 75% vuoteen 2025 mennessä. Meidän lauttahanke lähtee siitä, että lautta olisi ajossa 2024, että me joudutaan vielä ostaa kallista elektrolyyseriä, mutta
mutta tämä on monimuuttuja yhtälö, mutta 10% tänä päivänä. EU Innovation Fund, josta ollaan haettu tukea, niin kattaa 60% kustannuseroista verrattuna perinteiseen ratkaisuun. Jos päästään siitä neulan silmästä läpi ja saadaan se avustus, niin se on 60% hintaerosta. Onko tästä rahasumma hehtaarista, että puhutaanko tässä niin kuin 100 000 miljoonista vai 10 miljoonista euroista? Miljoonista, muutama kymppi miljoonaa. Yksi lauttalinja, niin perinteinen lautta maksaa jotain 15-20 miljoonan välillä siinä suuruusluokassa, missä tuosta katsottiin. Sitten saa käytettyä markkinoilta 4 miljoonalla ja jne. Eli puhutaan 20 miljoonasta lautasta, ja sitten se vetylautta on vähän kalliimpi kuin perinteinen, ja sitten elektrolyyserit tänä päivänä voi rakentaa varmasti jo noin 1 000 euroa per kilowatti, ja yhden lauttalinjan syöttäminen, niin kuin Aleksi kertoi, pari konttia päivässä, niin vaatii 2,5 megawatin elektrolyyserin, niin parikymmentä milliä siinäkin palaa. Sitten vielä yksi siitä, että kun siinä oli kysymys siitä koko tuotantoketjusta, niin onko teillä oletus se, että tänne Ahvenanmaalle syntyy tarvittava määrä sitä tuulivoimaa, vai että voiko sitä ostaa sitten muualta, että se ei välttämättä se tuulivoimatuotanto ei tarvitse olla Ahvenanmaalla? No, me haetaan tällä replikoitavalla konseptilla sellaista kokonaisuutta, jossa tuotetaan se vety paikallisella uusiutuvalla sähköllä. Täällä pohjoisessa se on tuulivoimaa, Välimerellä se on aurinkoa pääsääntöisesti, mutta ollaan tietysti aika pragmaattisia pilotointivaiheessa siitä, että voidaan sähköverkon ylikin sitä sähköä ostaa, eli mitä tarkoittaa päivän päätteeksi paikallinen on vähän kanssa veteen piirretty viiva. Jos katsotaan käytäntöä Ahvenanmaalla tällä hetkellä ympäristönä, niin siellä on nyt rakenteilla 42 megawatin tuulipuisto, jonka jälkeen 65% koko Ahvenanmaan yhteiskunnan keskimääräisestä sähkön tarpeesta tämän päivän sähkön käyttöprofiililla tulisi niin sanotusti omasta tuulivoimasta. Niin totta kai tässä alkuvaiheessa lohkaistaan palanen siitä tämän lautan käyttöön. Mutta kyllähän haaveena oli se, että siellä seisoisi mylly siellä lauttasatamassa, joka jauhaa sitä vetyä suoraan tankkiin. Mutta eka pilotti on varmaan ojautuu sähköverkon kautta ostettuun sähköön paikallisilta tuulivoimatoimijoilta. Tämähän on näissä EU nyt määrittelyissä ja direktiiveissä, niin ne on tämä lisäisyysperiaate. Eli periaatteessa, jos haluat tehdä vihreätä vetyä uusiutuvalla sähköllä, sun pitää todistaa, että se investointi lisäsähkön tuotantoon aidosti aiheutunut sun elektrolyyseristä. Että jos ostetaan pelkkiä alkuperäsertifikaatteja, niin sitä ei välttämättä nyt tämän uuden taksonomian piirissä vielä luokitella vihreäksi. Että tässä on regulaatiopuolella kova vääntö taustalla. Tähän kokonaisuuteen on perustettu Suomeen tässä kevään aikana kansallinen vetyklusteri, jossa myöskin lobataan sinne EU:n suuntaan, ja siellä on ihan Neste, UPM, Fortum linjalla veturit siinä klusterissa, mutta Flexence on siellä yksi perustajan jäsenistä tämän meidän konseptin turvin, ja itse asiassa ollaan tässä hyvin pitkällä tässä Suomen vetytaloudessa. Se, että on hanke, jossa on off-takeri vihreälle vedylle ja nämä toteutettavuussuunnitelmat viety niinkin pitkälle kuin meillä on, niin on, ollaan aika eturintamassa Suomen vetytaloudesta hankkeen kanssa. Sitten voisin vielä kysyä semmoisen jatkokysymyksen siitä, että kun nythän tosiaan tämä, niin kuin sanoit, että tällä hetkellä tämän vetylautan niin kuin se hankkeen tai sen projektin kustannukset on aika kovat sen takia, kun nämä eri niin kuin teknologioiden hinnat on vasta lähdössä laskuun, niin oletteko te kuinka hyvin huomioinut sitä, että kun tämä ensimmäinen saadaan pystyyn, niin että kuinka kummoisia niin kuin kustannus
tai kustannusten laskuja ja kuinka rajuja niin kuin pitää tulla, että se, sitä pystytään lähteä skaalaamaan niin kuin muihinkin linjoihin ja muihin lauttoihin? Vai onko se, niin kuin, että se on sen jälkeen se on sitä markkinaehtoista, että ei pitää vaan postellaan? No, tämä on mielenkiintoista, että keskustelut liukuu tähän megaprojektiin meidän salkussa, että meillähän on siellä kymmeniä muita projekteja putkessa, mutta tämä on tietysti hyvin, hyvin mielenkiintoinen ja tulee viemään vuosia ennen kuin tämä on puhtaasti markkinaehdoin kannattavaa, tämä vihreän vedyn käyttö jossain. Oli äskettäin Hesarissa VTT:n asiantuntija myöskin haastateltu, joka sanoi, että teollinen vihreän vedyn käyttö tulee varmaan ensimmäisenä. Ja kyllähän tämä regulaatio vaikuttaa siihen, että millä tavalla kannattavuus tähän syntyy. Ja siinä on sekä nämä sekoitevelvoitetyyppiset säännökset, joita varmaan EU tulee säätämään tässä jatkossa, ja sitten kansallisen lainsäädännön kautta tulee voimaan, joka tavallaan tekee vihreän sähköpolttoaineen käytön välttämättömäksi joissain sovelluksissa. Ja sitten toinen on hiilidioksidikauppa, eli päästöoikeuskauppa, joka ei vielä koske merenkulkua. Ja se, että millä regulaatiolla merenkulku oikeasti tekee tätä siirtymää, niin on kyllä vielä työn alla. Eli IMOhan on asettanut tavoitteeksi, joka on se, joka nämä muun muassa rikkipäästödirektiivit on luonut, että 2050 mennessä vähennettäisiin merenkulun päästöjä 50%. Ja siihen tullaan tarvitsemaan jotain sekä porkkanaa että piiskaa, jotta varustamot lähtisivät sitä tekemään. Ei kukaan tee sitä vapaaehtoisesti, vaan sen takia, että se on kivaa. Mutta sitten ne, ketkä tulee ensimmäisenä näitä asioita tekemään, hän on tietysti sellaiset arvoketjut, joissa loppuasiakas vaatii tai on valmis maksamaan jotain lisää siitä, että laiva kulkee vihreällä vedyllä tai vihreällä polttoaineella. Ja silloin voi olla, että polttoaineen osa koko matkan kustannuksesta ei välttämättä olekaan niin kova. Ja samalla periaatteellahan nyt Ruotsiin rakennetaan terästehdasta, jossa teräs tullaan pelkistämään vedyllä. Siitä tulee väkisin niin kuin kaksinkertainen hinta sille teräkselle verrattuna perinteiselle teräkselle, mutta jos se myydään autoon, jossa myyntiargumentti on se, että tämä on tehty vihreästä teräksestä, niin se on pari sataa lisää sen auton hinnassa, jolloin se taas menee markkinoilla läpi niin, että ne kuluttajat, jotka sitä haluaa, ovat valmiit sen pienen preemion siitä maksamaan. Että tämä vetytalous tulee kyllä lyömään itsensä läpi ensin niin kuin arvoketjun loppukäyttäjän kautta. All right, kiitos Bent. Se oli hyvin mielenkiintoinen. Ja aika poliittinen. Niin, se on myöskin hyvin syventävä vastaus. Sinulla on hyvä tapa tehdä näin. Nyt kysyn näiltä meidän osallistujilta, että onko vielä jotain, mitä painaa mieltä ja haluaa kysyä. Meillä olisi tässä vielä noin 15 minuuttia, vai 15 minuuttia aikaa keskustella. Ja jos ei näitä osallistujilta löydy mitään kysyttävää, niin sitten voisin myöskin kysyä tältä meidän panelisteilta, että onko teillä itselläni jotain, mitä nyt haluaisitte vähän lisätä siihen omaan esitykseen, tai sitten toinen, että nämä muut esitykset, niin onko ne tuonut teille jotain mieleen. Eli voitte vapaasti joko nostaa räpylää tai vaan ottaa mikrofonin Anmutelta. Mä voisin kysyä muilta panelisteilta. Teemana tällä workshopilla oli tämä vienti, että aika moni esityksistä on alkuvaiheessa viennin kehittämisen kannalta ja ovat ansiokkaasti tuoneet puheenvuorossa esille tämän pilotoinnin ja testauksen tärkeyden ja ollaan kiitollisia, että saatiin hyvää hehkutusta teiltä meidän konseptille, mutta kuinka aggressiivisesti luulette pääsevänne vientiin tämän avulla? No Jaakko Huhto voisi ainakin energiilta tästä sanoa, että toki me ollaan kansainvälistymisen
kanssa tehty töitä jo parisen vuotta ja saatu hienosti päätä auki tällä meidän White Label-konseptilla erityisesti energiayhtiöiden kanssa, jotka haluaa auttaa omia loppuasiakkaitaan toimimaan vastuullisemmin tulevaisuudessa. Et ehkä se, mitä mä oon niin kuin miettinyt, kun tässä on niin valtavasta niin kuin murroksesta kyse ihan globaalisti. Jos me mietitään niin kuin meidän 2030 tai 2050 tavoitteita, niin meidän pitäisi jo olla tehtynä ihan hirvittävä määrä asioita, jotta me ollaan siellä. Et tietyllä tavalla se on ehkä semmoinen, mitä itse pohtii tässä, että mikä on se tapa, millä me saataisiin näitä parhaita käytäntöjä ja parhaita ratkaisuja niin kuin oikeasti nopeasti eteenpäin. Pilotointi on tosi hieno juttu, mutta sit siitä pitäisi päästä hyvin nopeasti niin kuin laajamittaiseen kaupalliseen tekemiseen, jotta saadaan sitä impactia aikaiseksi, koska meillä ei ole niin kuin aikaa enää hukattavaa. Et se on ehkä se, mitä itse, en ehkä vastannut sun kysymykseen, mutta pohdituttaa tässä, että miten me saataisiin nopeammin asioita aikaiseksi. On monen tyyppisiä hitausmomentteja ja niin edespäin. Pilotointi on hyvä, siinä voidaan koeponnistaa konsepteja ja ratkaisuja, mutta sitten se, että miten siitä rämpätään ylös laajamittaista globaalia niin kuin muutosta, jolla tämä saadaan aikaiseksi, tämä meidän aikamme isoimman haasteen niin kuin ratkaisu. Joo, mä voisin tuohon jatki, jos sopii, niin jatkaa. Sori, jos mä huutelin väliin. Ja se on varmaan juurikin sama linja, ja sitten toisaalta tuommoinen niin kuin Flexen siinä mielessä upea, että se on niin kuin lähdetty tällainen niin kuin, ei tuote edellä, vaan silleen niin kuin konsultointi asiakas edellä, että sillä on semmoisen niin kuin empatiaan mahdollisuus varaa, koska se ratkaisu on niin kuin joustaa, ja jos oikein hyvin menee, niin siinä on joku match tämän ekosysteemin ja sitten sen asiakkaan tarpeen välillä. Ja sitten me niin kuin firmana me kaikki ollaan vähän semmoisia, mä olen joskus pitänyt puheenvuoron aiheesta 6 tuuman rautanaula. Eli meillä on se 6 tuuman naula, joka me aina halutaan myödä, iskeä joka seinään. Ja se tahtoo mennä vähän niin, kuin niin päin, että musta tarvii semmoisen niin kuin välimalli, joka valitsee sen niin kuin naulat ja muut mahdolliset kiinnitysvälineet siihen sopivaan kiinnitystarpeeseen, että pannaanko sinne seinään kiinni sitten astiakaappia vai kenties tämmöistä kevyttä taulua, ja silloin se valinta menee. Sen takia semmoinen, niin kuin tässä sanotaan, että semmoinen niin kuin release management ja sitten toisaalta semmoinen niin kuin vapaa konsultointi ja sitten näiden tuotteiden yhteen sovittaminen, että se on snadisti niin kuin vielä ottaa huomioon, että tämä niin kuin monipuolista ongelmaa on ratkomassa, että se on niin kuin helppoa, mutta se varmaan lähti siitä, että kuunnellaan niitä asiakkaita, tavataan niitä riittävästi ja sitten joku toistuvuus, johon sitten pikkusen ruvetaan sitten tekemään sitä ratkaisua. Ja sitten se lähtee, jos se toimii, niin paperilla se pitää pilotoida ja myydä. Että monet isot firmat, me itse oli aikanaan Nokia Networks nimisessä firmassa töissä, jossa oli niin kuin aika pirun kova kuri, että mitä niin kuin myydään. Ei myyty kaikkea sellaista, mitä markkinoilla on, vaan sellaista tiedettiin, että toimii, jotka tuottaa sille firmalle rahaa. Ja nyt tämä, missä Flexens voi löydä paremmaksi se, että niin teidän ehkä ei tarvitse olla niin älyttömän ahne siinä välissä, vaan jättää sitä pikkusen sillä tavalla sitä niin kuin välimallia siihen, että sillä niin kuin empatia rulaa yli semmoisen niin kuin firman niin kuin release managementin, ja sillä tavalla ehkä voisi toimia tämmöinen niin kuin pikkusen uudenlainen niin kuin ekosysteemi firma verrattuna tämmöiseen niin kuin perinteiseen niin kuin, miten sanotaan, tämmöiseen niin kuin junttamalliseen niin kuin myyntikoneeseen. Se on ollut jotain, mutta mä voisin tuohon vastata suoraan ennen kuin saadaan seuraava kommentti, että me ollaan tätä kasvumoottorin rahoitusinstrumentti Business Finlandillahan tähtää juuri tuohon, ja me ollaan todella niin kuin kiitollisia siitä, että se instrumentti on ollut olemassa ja mahdollistanut sen, että meillä on 11 henkeä töissä, eikä vielä kovin paljon tuloa ollut meidän toiminnasta. Et se suomalaisen innovaatiojärjestelmän perinteinen heikkous on nimenomaan ollut tämä markkinoille tulovaihe. Tuotekehitystä on kyllä tuettu, mutta se on narulla työntämistä loppujen lopuksi, jos ei synny kysyntää markkinoilla. Että tässä on kerrankin julkinenkin taho löytänyt oivan instrumentin lähteä tätä rakentamaan. Mutta kyllä mekin nyt saadaan juosta, että se ei riitä loputtomiin se raha, että oikeasti niitä projekteja sieltä maailmalta ruvetaan saamaan sisään, niin niistä sitten se kassavirta tähän hommaan pitkän päälle tulee. Juha, olisi varmaan halvas.
siihen alkuperäiseen kysymykseen, että tota, onks, nähdäänkö me tässä niinku, semmoisia niinku mahdollisuuksia vientiin. Mehän ollaan jo puhuttukin itse asiassa joitakin kertoja tämmöisestä yhteishankkeesta yhden tähän ekosysteemiin kuuluvan yrityksen kanssa, jolla on sitten jo kansainvälistä toimintaa. Jos me pystyttäisiin tätä kautta tekemään niinku yhteistyötä, joku pilottihanke, jossa he olisivat, me olisimme, niin kyllä me nähdään, että sitä kautta meilläkin tavallaan sitten semmoinen kansainvälistymisen mahdollisuudet ilman muuta tätä kautta nopeutuisi. Et pikkuyrityksenä tässä nyt lähteä sitten ponnistamaan tuonne maailmalle. Tiedän kyllä, että on todella haastavaa ja pitäisi olla toisenlaisia resursseja, mutta sitten jos me yhteisharjoituksena päästään nyt tässä tekemään ja sitten sitä kautta miettimään tämän ekosysteemin mukana maailmalle menoon, niin ehdottomasti nämä niin kuin hyviä potentiaaleja mahdollisuuksia tässä. Ja onhan meillä niin kuin omassa suunnitelmassa ilman muuta jo kirjattukin, että KV-markkinoille täytyy yhteistyökumppaneita löytää, mutta kieltämättä vähän ehkä tämä korona-aika nyt sotki näitä suunnitelmia, ja siinäkin mielessä mä näen, niin kuin, että sitä kautta myös jopa tämän niin kuin Flexensin ekosysteemin niin kuin merkitys ehkä meille on jopa tärkeämpi tällä hetkellä, isompi, ja oltaisiin tosi mielellään niin kuin mukana näissä tulevissa, ja niin kuin mitä tuossa Osa esitteli, niin mielellään jatketaan juttua niistä, että jos siellä jotain sellaisia kohteita, saaria on, jossa voisimme lähteä niin meidänkin juttuja tarjoamaan mukaan. Mä yritän muistaa, mitä mun piti sanoa, mutta se oli siitä, että miten tämä koko transitio saada tapahtumaan, kun tässä on tosi vähän aikaa nyt, niin se, että kyllä tässä on niinku ihan niinku keskiössä tämä regulaatio ja lupaprosessien hitaus ja niin poispäin. Eli puhutaan siitä niinku ihan kuin yhteisöstä ja ne päättäjät ja niin poispäin. Et mä näen sen kyllä niinku sen suurimpana barrierina tässä, että saadaan nämä hommat etenemään. Ja siinä me nyt ollaan vähän myös tutkimassa, että missä maassa menee sutjakkaammin kuin missä maassa, että ei lähdetä nyt väkisin ponnistamaan sellaiseen paikkaan, missä on erittäin vaikeat nämä regulaatioprosessit ja niin poispäin. Mut se oli mun ajatus, mikä mulla oli tuossa aikaisemmin. Mutta hei, tosi mukava kuulla kaikilta, että näette sen ekosysteemin arvokkaana, ja todellakin uskonkin vahvasti, että ne on kohta ensimmäiset kansainväliset projektit yhdessä käynnissä, niin